Luon ryhmällä me verisille 2100 metriä lähtöön käsielman mukainen. Lopsiu toto 65 spelet se femte albdeling toto fyrras anraok dagens duo första lopetsjöres programmeelit. Lähtöot on liikkeelle starttina matkaa runsaa tässä 100 metriä. Lähtö hyväksytään tasainen kiihdytys. Yksi backspin suosikki puolustaa kärkipaikkaa sisäradalta ja pitää sen hyvin avaa myös 4 Lonely Rider ja ulkoalla 8 Cocktail Venus ja sen johtavan rinnalle. Kärjessä jatkaa numero 9 backspin. 9 After Sun on pystynyt pitämään paikan johtavana takana ja nyt pakittaa kolmanteen sisälle numero 8 Cocktail Venus. Kairitetään ensimmäistä kertaa takaa suoralle. Hylätään 7 sigareja Jani Ruotsalainen syynä pitkä laukka. Hylätty numero 7. Kolmannen kautta on kiertämässä 6 Inca del Oro toisen radan letkan vetäjäksi. Avauspuolikas mennään aikaan 14.0. 1,5 kierrosta on matkaa maaliin ja toisessa parissa ulkona. Kakkossuosikki 4 Lonely Rider, mutta se laukkaa Lonely Rider näin ulkoradoille. Kärjessä jatkaa lähdön selkeän suosikki numero 1 Backspin. Takakaarteista on runsaata 1300 metriä matkaa maaliin. Kolmannen kautta kiersi 6 Inca del Oro johtavan rinnalle. 9 After Sun seuraa johtavaa. Kolmantena sisärataan juoksee numero 8 Cocktail Venus. Etusuorana tullaan 5. toto 65 kohteessa ja suosikin tahtiin mennään 1000 metrin väliajaksi. 16.0.17.5 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 3 John Palmeino on toisessa ulkona, 3 ulkona 2 Marvelous, 4 ulkona 5 Tipo Cavaglio, 5 ulkona 10 High Flying, tallikarretta mennään, 8,5 metriä matkaa maaliin, 9 After Sun jatkaa johtavan takana, 8 Cocktail Venus on kolmas sisällä, ollaan kartumassa viimeistä kertaa takaa suoralle. Kärjessä jatkaa numero 1 Backspin. Sen rinnalla on puolittain numero 6 Inca del Oro, johtavan takana 9 After Sun ja takasuoraan mennään. Ja kolmannen puolikkaan väliajaksi kellotetaan 17.0. Viimeiset 500 metriä käynnistyy toisessa ulkona 3 John Palmeen ja ulkona on kirjaja myöskin aloitettu, mutta kärjessä vain lisää vauhtia numero 1 Backspin. Backspinillä on hyvä vauhti päällä, 6 Inca del Oro on toisella radalla sitkeä, johtamatta kanavailla kiritila 9 After Sun, 3 sisällä 8 Cocktail Venus on 300 metriä matkaa maaliin ja kärjessä on 1 Backspin. Se hallitsee tilannetta, kun ollaan kaartumassa loppusuoralle, johtavan takaa saa kiritila 9 After Sun ja lähtee haastamaan 100 metriä matkaa maaliin. 1 Backspin johtaa. 9 After Sun olisi yllättäjä toto 6-5 peliin ja tulee halukkaasti rinnalle ja kiri kärkeen. Kakkosena 1 Backspin, kolmanneksi 2 Marvelous, ykkönen on 9 After Sun. Viimeiset 500 metriä 14.0. Nyt käynnistyy ravien viimeinen verryttelyaika. Lähtö 8, sen esittelyyn on aikaa 8 minuuttia. Defilering on 8 minuuttia. Viihtyy Verman voittajakehässä. Nyt tuli After Sunin kanssa tänne asiaan. Mites toi juoksun kulku? Väittäisin, että meni aika kivasti, mutta kerro lisää. No se meni just niin kivasti, kun piti mennäkin. Että hyvä hevosen taakse päästiin ja saatiin siitä vetoapu koko ajan. Ja sitten tos 200 jäljellä vielä tilat sieltä ja hevonen lähti sitten kyllä ihan hyvin voittoon siitä.
miltä se tuntui oikein ohjaksiin? Oliko parempi kuin aiempiin kisoihin? Tässä oli kuitenkin kovat vastassa. No oli kyllä, että hevoselle laitettiin tänään laput ja nyt se meni kyllä sellainen niin mielellä, että aikaisemmin se on ollut aika laiska ja noin, niin ne auttoi kyllä tänään. Onnittelut tästä. Kiitos. Lähdön 7 tulojärjestys on 9 After Sun, 1 Backspin ja 2 Marvelous New et 2 Ordningsvöldimål Lopshue. Seremonia paikalle astelee onniteltavaksi 7. lähdön voittaja, 5-vuotias Tamma After Sun, joka ottaa kauden avausvoittonsa ajalla 15.6. Hevosen on kasvattanut Gentle Giant Stable, omistaa Golden Protect Stable Helsingistä. Tommi Kyllinen ohjasti, Johanna Karvinen valmentaa. Paljon onnea! Esittelyyn 4 minuuttia, defilering om 4 minuuttia.